Hiekkatien rallattelu. Lähdetään Ruskolta. Pikku hiekkateitä kierretään tosta. Mennään tonne Valpperin pohjoispuoleet ja tullaan sieltä alas. Katsotaan mitä löydetään. Ei muuta kuin seurataan jälkeen. Hieno ilma. Syksy, kevät. Eikö mikä nyt on? Syksy. Ei mitään kevättä. Ei tänne tullut aina. Hyppyri. Ja vesi lätäkkö suoraan. Ei vittiä. Tuolla louhus meidän takapihan. Pääseekö täältäkään enää läpi? En ole varma. Pääsee kai. Katsotaan. Slippery slope, mennään varovasti. Katsotaan loppuuko tää meidän matka tähän. Ei tietenkään. Ei tää nyt niin kuranen, etteikö täältä yksi tennere läpi pääsis. Oi. Ei. Pehmeitä hyvin meni. Ei, se oli hauska. Onneksi on nappularenkaat. Hyvin meni. Tultiin Maskuun. Nurmikko reitille. Tää on parasta. No ei tää nyt. Niin ja nyt täytyy muistaa sitten, että mä otin sen ABS:n sulakke irti, että mulla ei oo ABS lainkaan käytössä. Lähinnä muistutus itselle, että muista olla vetämättä eturengasta lukkoa. Muuten tää tuntuu kivalta ja vähän jarrutella ilman ABS:ää. Täällä on joku muukin crossailu. Vasen. Hypp. Muista, ettei oo ABS:ia. Oikea. Ei itselläkään korvatulppia päästä. Tennere kuulostaa niin hyvältä. Nyt se sit tapahtui. Kaaduin oikein kunnon vauhdissa. Muistaakseni mitä mä sanoin? Että ei oo niitä ABS:ia. Armuin lisää ja lamput hiukan vino. Ohjaustanko menee aina herkästi vinoni. Kyllä se vähän syke nousi tuossa. Pyörä lähti. Käynti on pystys. Ohjaustanko meni vinoa. No ei helvetti. Heti alkumatkasta. Ei ne ABS ihan turhia ole. Tosin ne vähän pilaa ton koko homman, kun nytkin mä oon käyttänyt ABS:ia ja tottunut käyttämään niitä. Täältä on hevosia vastassa. Voi ei. Mitäs me nyt tehdään? Mun tarvitsis sammuttaa pyörää ja odottaa, että ne menee ohi. En mä tiedä lähteekö tää taas käyntiin. Tuleeko sulle kavereita? Ei tuu, mä oon yksi. Ei käynyt kuinkaan.
ohjaustanko vinas. Koitetaan nyt sit olla ajamatta mettää uudestaan. Mut etujarrukin mä oon tottunut painamaan täysillä, koska ABS hoitaa sen. Täytyy vaan muistaa. Mun mielestä tämmöiset ABS pitää kieltää laissa. Todella hieno ilma syksy. Puut on keltaisia ja on niinku äärettömän kivaa. Hauskaa maalaisseutua ja hauskaa pieni jakkatie. Joka mä innostuisin alussa crossaamaan, mutta en mä nyt uskalla aina ollenkaan ja parempi ajaa nyt vaan varovasti. Kartan mukaan tästä pitäisi mennä tie tonne vasemmalle ja sieltä pitäisi päästä läpi tonne toiseen puolelle. Tästä menee tie. Pääseekö täältä läpi, niin sitä ei vielä tiedä. Kartan mukaankin se pitäisi mennä aika pieneksi poluksi tuossa vähän matkan päästä. Kohta selvii. Masto. Tosta piti kääntyä. Tää menee jonkun pihalle. Käännytään tästä ennen kuin päästään tonne toisten pihoille. Katsotaan kummosen kurarutakkoon tästä vielä joutuu. Tieltä näyttää ihan mukavalta. Vähän tätä nyt ajelee. Kunhan muistaa olla painamat takajarru. Ajata! Toinen kerta. Tää ei oo totta. Tuli niin liukas tuossa taas ja takapää apuisi alta. No tää ei oo totta. Mä oon nyt 2 kertaa kaatunut. Mut niinku sanottu, tällä kertaa toiseen puolelle. Nyt meni ohjaustanko suoraan. Nyt takajarru jumis. Voidaanko mä päästä ehjänä kotiin? Lähetään tästä pois, kun me ollaan nyt jonkun pihalla. Mä kaadun jonkun pihalle. Katsotaan niin, me jäätiin siihen, että päästään me täältä ollenkaan läpi. Mä oon 2 kertaa jo kaatunut tällä reissuun, niin nyt en jaksa enempää. Hetkinen, pääseekö tosta silta? Voi ei. Rohkeasti. Pääsi. Kyllä täällä joku muukin ajellut, että kyllä tää niinku jollain vehkeellä pääsee. Voi ei, tää menee ihan poluksi. Niinhän se kartta sanoo. Pääseekös täältä? Pääsee. Mulla on lasitkin niin huurus, että mä näen enää mitään. Melkoinen seikkailu saatiin tästä nyt jo. Päästiin isommalla tiellä.
musta tuntuu, että mä jätän tän seikkailun vähän kesken ja lähden kyllä kotiin päin. Mulla on tanko nyt jo niin vinos. Mun piti pitää se paussi. Tässä on hyvä paussi. Mä voin koittaa vähän suoristaa tankoa ja takajarru. Nyt toi takajarru taas niin lukas. Joo, tauko pidetty. Kyllä mä tohon karttaan laitoin jo suorimman reitin kotiin. Mennään nyt vaan kotiin varovasti. Koitetaan olla kaatumatta 3. kertaa. En sano vielä mitään. Äijälle ei ole käynyt kuinka... No toinen kaatuminen oli kyllä vähän rajoilla. Rajoilla. Toinen jalka joutui vähän koville. Ei käynyt kuinka kyynärpäät on kovilla. Mut ohjaustanko on nyt vino. Musta tuntuu, että nuo etupumput meni vinoon. Ei paljon, vähän. Ja sit on takajarrun poljin on nyt niin vino, että nyt se on vielä mahdottomampi koko jarru. Kotiin vaan ja eikä käytetä jarrua. Pääsin kotiin. Aika pieni vaurio tällä kertaa.